Sitten kaikki israelilaisten seurakunta lähti liikkeelle Siinin erämaasta ja matkusti levähdyspaikasta toiseen Herran käskyn mukaan, ja he leiriytyivät Refimiin. Siellä ei ollut vettä kansan juoda, niin kansa riiteli Moosesta vastaan ja sanoi, antakaa meille vettä juoda. Mooses vastasi heille, miksi riitelette minua vastaan? Miksi kiusaatte Herraa? Mutta kansalla oli siellä jano, ja he napisivat yhä Moosesta vastaan ja sanoivat, minkä tähden olette tuoneet meidät Egyptistä, antaaksesi meidän ja meidän lastemme ja karjamme kuolla janoon? Niin Mooses huusi Herraa ja sanoi, mitä minä teen tälle kansalle? Ei paljon puutu, että he kivittävät minut. Herra vastasi Moosekselle, mene kansan edellä ja ota mukaasi muutamia Israelin vanhempia, ja ota käteesi sauva, jolla löit Niilin virtaa, ja mene, katso minä seison siellä sinun edessäsi kalliolla Horebin luona. Lyö kallioon, ja siitä on vuotava vettä, niin että kansa saa juoda. Ja Mooses teki niin Israelin vanhempien nähden, ja hän antoi sille paikalle nimen maassa ja Meriba sen tähden, että israelilaiset siellä riitelivät ja kiusasivat Herraa sanoen, onko Herra meidän kanssamme vai ei? Sitten tulivat amalikilaiset ja taistelivat Israelia vastaan Refidimissä. Niin Mooses sanoi Joosualle, valitse meille miehiä, mene ja taistele huomenna amalekilaisia vastaan. Minä asetun vuoren huipulle Jumalan sauva kädessäni. Ja Joosua teki, niin kuin Mooses oli hänelle sanonut, ja taisteli amalekilaisia vastaan. Mutta Mooses, Aaron ja Huur nousivat vuoren huipulle, ja niin kauan kuin Mooses piti kätensä ylhäällä, oli Israel voitolla. Mutta kun hän antoi kätensä vaipua, olivat amalikilaiset voitolla. Mutta kun Mooseksen kädet väsyivät, ottivat he kiven ja asettivat sen hänen allensa, ja hän istui sille. Ja Aaron ja Huur kannattivat hänen käsiänsä kumpikin puoleltansa. Näin hänen kätensä kestivät vahvoina auringonlaskuun asti, ja Joosua voitti amalekilaiset ja heidän sotaväkensä miekan terällä. Ja Herra sanoi Moosekselle, kirjoita tämä kirjaan muistoksi, ja teroita se Joosuan mieleen, minä pyyhin pois amalekilaisten muiston taivaan alta. Ja Mooses rakensi alttarin ja pani sille nimeksi, Herra on minun lippuni, ja hän sanoi, minä nostan käteni Herran istuinta kohden, Herra sotii amalekilaisia vastaan sukupolvesta sukupolveen. Ja Midianin pappi Jetro, Mooseksen appi, sai kuulla kaikki, mitä Jumala oli tehnyt Moosekselle ja kansalleen Israelille, kuinka Herra oli vienyt Israelin pois Egyptistä, ja Jetro Mooseksen appi otti mukaansa Sipporan, Mooseksen vaimon, jonka hän oli lähettänyt kotiin, ja hänen 2 poikaansa, näistä oli toisen nimi Gersom, koska Mooses oli sanonut, minä olen muukalainen vieraalla maalla, ja toinen nimi Eliesser, koska hän oli sanonut, isäni Jumala oli minun apuni ja pelasti minut Faaraon miekasta. Ja Jetro Mooseksen appi tuli hänen poikiensa ja hänen vaimonsa kanssa Mooseksen luo erämaahan, jossa tämä oli leiriytynyt Jumalan vuoren juurelle. Ja hän käski sanoa Moosekselle, minä Jetro, sinun appesi ynnä vaimosi 2 poikansa kanssa olemme tulleet luoksesi. Niin Mooses meni appeansa vastaan, kumarsi ja suuteli häntä, ja kun he olivat tervehtineet toisiansa, menivät he telttaan, ja Mooses kertoi apellensa kaikki, mitä Herra oli tehnyt Faaraolle ja egyptiläisille Israelin tähden, ja kaikki ne vaikeudet, jotka he olivat kohdanneet matkalla, ja kuinka Herra oli pelastanut heidät. Ja Jetro iloitsi kaikesta siitä hyvästä, mitä Herra oli tehnyt Israelille, pelastaessaan heidät egyptiläisten kädestä. Ja Jetro sanoi, kiitetty olkoon Herra, joka on pelastanut teidät egyptiläisten ja Faaraon kädestä, Herra, joka on pelastanut kansansa egyptiläisten vallasta. Nyt minä tiedän, että Herra on suurempi kaikkia jumalia, sillä sen tähden, että egyptiläiset ylpeilivät, on heidän näin käynyt. Ja Jetro Mooseksen appi toimitti polttouhrin ja teurasuhreja Jumalalle, ja Aaron ja kaikki Israelin vanhimmat tulivat aterioimaan Mooseksen apen kanssa Jumalan eteen. Seuraavana päivänä Mooses istui tuomitsemaan kansaa, ja kansa seisoi Mooseksen ympärillä aamusta iltaan asti. Kun Mooseksen appi näki kaiken, mitä hän teki kansalle, sanoi hän, mitä tämä puuha on, jota sinulla on kansan kanssa? Miksi sinä istut yksin ja kaikki kansa seisoo ympärilläsi aamusta iltaan asti? Mooses vastasi apellensa, kansa tulee minun luokseni kysymään Jumalalta neuvoa, kun heillä on joku riita-asia, tulevat he minun luokseni ja minä ratkaisen heidän riitansa ja ilmoitan heille Jumalan säädökset ja lait.
Niin Mooseksen appi sanoi hänelle, siinä sinä et menettele viisaasti. Sinä uuvutat sekä itsesi että tämän kansan, joka on kanssasi, sillä tämä tehtävä on sinulle liian raskas, etkä sinä voi sitä yksinäsi toimittaa. Kuule nyt, mitäs minä sanon. Minä neuvon sinua, ja Jumala on oleva sinun kanssasi. Ole sinä kansan edusmies Jumalan edessä, ja saata sinä sen asiat Jumalan eteen, ja opeta heille säädökset ja lait, ja neuvo heille tie, joka heidän on kuljettava, ja mitä heidän on tehtävä, mutta valitse koko kansasta kelvollisia ja Jumalaa pelkääväisiä, luotettavia ja vääränvoiton vihavia miehiä, ja aseta heille 1000, 100 ja 50 ja 10 päämiehiksi. Nämä tuomitkoon kansaa joka aika. Kaikki suuret asiat he saattakoon sinun tietoosi, mutta kaikki vähäiset asiat ratkaiskoot itse. Huojena näin jotakin itseltäsi, ja kantakoot he kuormaa sinun kanssasi. Jos näin teet ja Jumala itse sinua näin käskee, niin sinä jaksat sen kestää, ja kaikki tämä kansa saa mennä rauhassa kotiinsa. Ja Mooses noudatti appensa puhetta ja teki kaiken, mitä tämä oli sanonut. Mooses valitsi kelvollisia miehiä koko Israelista ja asetti heidät kansan johtoon 1000, 100 ja 50 ja 10 päämiehiksi. Nämä tuomitsivat kansaa joka aika. Vaikeat asiat he lykkäsivät Moosekselle, mutta vähäiset asiat he ratkaisivat itse. Sitten Mooses saattoi appensa matkaan ja tämä meni omaan maahansa.